No niin, tervetuloa seuraamaan tätä meikäläisen opetustriimiä ja tänään vähän pelleillään fotosopilla. Tässä tällä kertaa väritetään mustavalkoinen valokuva tai näytän, että mitenkä se onnistuu koko valokuvaa myö ei. ei lähetä värittää sinä kestää sen verran kauan. Eli, eli alkuun heti pahoittelut, että Opsi vilahti tuossa, koska Opsi ei jostain syystä kun laittaa, että näytä pelkkä tämä fotosoppi, niin, niin se ei näytä tätä itse kuvaa tässä ollenkaan. En tiedä minkä takia. Netistä ei löydy ratkaisua, muilla on ollut ihan sama ongelma, joten tällä mennään, että nauhoitetaan sitten monitoriin. Ja meikäläinen on täällä vasemmassa alakulmassa, koska mä muuten peitän täältä nämä leijerit, mikä on aika huono juttu tämän, tämän videon kannalta. Mennään näillä, vähän rikotaan sääntöjä. Eli meillä on tässä mustavalkoinen valokuva, tämä on otettu SA-kuvista, ihan lähinnä sen takia, että nämä on niin hyvää laatuisia, näitä on helppo värittää ja näillä on helppo näyttää, että miten tämä tehdään. Tai nämä kuvat ei näin hyvää ole. Eli ihan lyhyesti ja tiimekkästi zoomataan sinne alueeseen, mikä halutaan värittää. Mä otan nyt tällä kertaa, otan hiukset käsittelyyn. No aika helppo tehdä väriä, jos niille. Otetaan Quick Selection Tool täältä. On myös ihan pikanäppäin tupla V sille, jos se haluaa valita. Ja ihan tällä maalataan tälleen summittaisesti tuo väritettava alue. Tämä totta kai pystyy sitten pienentämään, koska ainahan tämä menee yli tämä valinta siitä, mikä ihan niin kuin kohde itsessään on. Noin, nyt meillä on aika lailla se lähellä se alue, mitä me halutaan värittää painetaan täältä ylältä Refine Edge. Tästä päästään vähän muokkaamaan tätä meidän valinta. Eli tämä no tota reunaa muokkaa, että millainen tuo reuna tuossa valinnassa on. Ja painetaan tästä Smart Radius. Ja lisätään tota radiusta nyt vaikka kolme pikseliä. Se voisi olla kyllä melkein kaksi. Vähän näkyy tuo valinta tuossa muuttuu ja sitten vähän smoothia laitetaan siihen, en tiedä miten nämä nyt suomeksi sanottaisiin järkevästi, niin käytetään englanninkielisiä termejä tälle kertaa. Panetaan OK, meillä on valinta siinä, mennään oikeaan alakulmaan, lisätään uusi väritaso eli solid color layeri ja se luo tuon ihan tämän valinnan perusteella. Ja niin kuin näkyy nyt, meillä on tuommoinen kiva hälkkä pinkki, Muutetaan siihen tuommoinen tumman ruskea Värithän näihin voi ihan itse päättää, mitä haluaa laittaa. Panetaan OK. Nyt meillä on tuommoinen hassu ruskee möykky tuossa, mutta ei se mitään. Vaihdetaan tason tyypiksi täältä. Laitetaan overlay. Se voi olla joko overlay tai sitten color. Ihan jompikumpi. No nythän tämä ei näytä vielä yhtään miltään. Ihan niin kuin ripaskan näköinen, niin muutetaan tota läpinäkyvyyttä, eli opacity, ja rahataan vähän alemmas. Niin nyt tässä niin alkaa näkymään se, mitä täällä haetaan. Ja totta kai, kun valinta ei ole ihan sitä, mitä pitää, niin otetaan pensseli-työkalu. Painetaan aikaa valinta tähän itse colorfilliin. Ja ihan mustavari päälle. Niin sillä kun vedetään, niin niin kuin näkyy, niin väri häviää siitä kohdasta, maalla. Tota, tossa tuo on silleen karkeasti näytettynä, nyt siellä on letissä vähän väriä ja tosta vaan palanen kerrallaan koko kuvaa, kun mennään, niin saahan aika lailla, tossa näkyy oikealla puolella sitten lopputulos, alkuperäinen sekä lopputulos, niin Tommoseen sillä voidaan sitten päästä, että ei tuokaan nyt ihan ammattilaisen jälkeen vielä, kun tuli vähän tuommoinen pelkkä testi itseltä, mutta ihan tyytyväinen on siihen. Joo, tämmönen video. Kiitos kun jaksoit kateella ja eikä tässä mitään. Kiitoksia.